Why, you call that racing? Forget about it. Otetaanko toinen? Otetaan toinen. Kuppi edelleen. Vai otetaanko ilman tietokoneita? Otetaan ilman tietokoneita. Okei, okay. No. Saksplay. Tähän saisi 4 pelaajaa tai 3, mutta chicken ei ole käy. Sniff. Mä otan teamstripen. Tässä on mun paras kenttä. No niin. Kotikenttä etu. Kyllä. Tai no ei ole kotikenttä, kun mä otin pinstripen, mutta mä pitän ottaa niilleskin ei. Dodi. Ja mulla on Evil Crash. Kyllä, tai Fake Crash. Niin, Fake Crash. Evil Crash on Twinsenitissä. Bubla! Noin, ja drifti ja Bubla. Hihi, ei tuskele tulee lähelle. Ei ihan osunut. Olisit räjättänyt sen noin. Ai siis niin, painaa toisen kerran ympyrään. Joo. Ihan noin bombit räjätetty. Joo. Ja jos tossa näpyttää nollaa, kun on tämmönen tulossa, niin sen saa nopeemmin. Petturi, mulukko. Hopla. Ole hyvä. Ai. Ihan hitto, mä tervisin tulipallon. That's what it is. Come on, that's all for you, good review. Pinstripe on italialainen. No mitä laatikoita tää? Laatikot on... Tiedätkö mitä? No. Ei! Nähdään Aalissa. Nilkki! Niin, tuossa Lego Racersin suomenkielisessä versiossa, kun menee maalle, niin se sanoi, että Aalissa. Mm. En tiedä mihin M katosi. Voi paska! Tiedäks mitä? mitä muuten toi, jos on lisää omppuja, eli on 10 omppua, niin mitä toi sähköpallo sitten niinku tekee? Se hakeutuu jokaiseen viholliseen. Aa, okei. Että ei vaan ensimmäiseen. Ei tullu ohjuspäivä. Ei, mä kärventyin. Wäh. Obla! Noin, mikro sitten. Mä ensin luulin, että nää on vaan jotain kiviä, tiedätkö mitkä. Jaa, niin joo. Niin. Tän on Gilbarid. Juu. Tiedä, koska mä sen huomasin. Voi paska. Ne! Paitsi, että mä käytin sen ihan turhaan. No niin, olis siihen säästä, että mä oon tämmösen rotkodilin. Jeps. Vittu, se kestää kauan, kun sulla oli vumpat. Ui vittu! No toisaalta 2 pelaajaa syödä, niin sä oot viimeisenä, niin sen takia sä oot kaikki ökyt. Ui nyt vittu, jenkevät! Saatanaa! Ei! Ei saakeli! Ota butelista naamariin. Hopla! Hop! Ei nitroa! Yes! Ei! Mä kusin mun johtoni! Yes! Ei! Loser! Ja niin tässä. Must clock job. Joo, sä käytti niin kelloa ja mulla oli enemmän. Mulla oli mehuin siinä. Todi? Se oli niin lähellä. Nitro pelasti. Jep. Ja buteli. Tiedän miten mä edes hakeuduin siihen. Suoraan päin. Joo, ei jep. Nitroa! Nyy! Suoraan päin. Mua. No niin, ja seuraava kenttä. Onko se jo? What's next? Kyllä! Oh shit. Miguel on jo voittanut. Kyllä mä silleen tiedän, että aina kun Team Fortressissa on joku latausaika pitkä semmonen tai missä tahansa muualla, niin yleensä mulla on PSP siinä CTR ja mä vedän tätä kenttää. Mä pystyisin tämän melkein menemään silmät kiinni. Melkein. Vois kokeilla joskus. Laita mulle haasteeksi. Kato, toi just loppu toi uka tos. Hei, katos mitä mä sais. No se pääsee. Hopla. Mä en cheatteja käytä. Ei ole cheatteja, kun on... on se cheattaa. Ei tiedolla, eikä tuurilla, vaan taidolla. Ehkä ton A-ryhmä. Ai voi. No hitto, mä luulin, että sä olis käyttänyt ton kello heti. Nope. Tällä kertaa mä säästän sen. No tiedätkö mitä nyt, kun sulla on ton kello, niin mä ymmärrän olla menemättä oikoteihin. Koska muuten tässä ei oo mitään rotkoja.
Sainpahan ainakin vähän kiinni. Vähän sä kiinni. Voi paska. Voi paska, ja laittanut tähän, mistä mä voin yrittää enää uudestaan. Obla, no niin, menepä sinä mafioso, mestari Hiivi. Mikä hän on Potoro? Mikä eläin? Se on se joku australialainen kanssa, joku pussieläin varmaan. Ei mitään kärry. Pitää kattoa sanakirja.orgista tai Wikipediasta tai jostain. Mäkään en ole varma, että onko Bandicoot ihan suomeksi pussin määrä vai otti, kun ne sen vaan Crash of Titanssi suomikielisen versioon. Hopla! Eipä tietenkään ole tullut. Mennään uudestaan. Hei, kolme ohjusta niistäkin hyötyy. Joo. Varmaan näin on kaukana. Jää. Se oli siinä. 180 astetta. Miku, älä antaa mulle niin turpaa tässä. Fast Racer, kyllä. This is my stiis. Tuupa Drive Clubis mua vasta. Siellä se on rattisysteemillä. Niin. Josta voisi tehdä muuten arvostelu. Joo, ja videot. Jep. Pelata sinne. No niin, loading ja Cortexin liin. This is my jam. Ai oikeesti. Tää ei oikein kenenkään hinnä. Yksi vaikeimpia karttoja voittaa Entropy. Tai ainakin mulle oli. Tää oli toiseksi viimeinen, mistä mä voitin. Viimeinen oli Dingo Canyon. Et osu! En niin. No no niin. Mueh, mueh. Mueh, mueh, mueh. You cowabunga piece of shit! Angry Video Game Nerd. No toi oli Irate Gamerilta pöllitty. Ai. Ihan vaan vitsille. No voi vittu, mulla oli kaukaa. Hyvät musiikit. Kuten tavallaan. Se ekassa viidessä Crashissa oli hyvät musiikit. Joo niin juu, tässä oli tämmönen juttu. Kyllä. Mun täytyy kiertää, koska mulla ei tarpeeksi nopea. Ui! No niin. Mikä mun kuuluu mennä? Varmaan suoraan eteenpäin. Laskeutua. Siinä on nuoli. Hyvin pikselöitynyt nuoli. Ei sellaista voi huomata. Miten nuolia kaipaa? Niin. Noina. Turbopustin tietty kaikki paska. Oi, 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 oi! Saatana. Voihan vehje. Voihan vehje. Olis tullut kupla. Mä en kyllä tiedä, voiko sen saada muuta kuin nitro, pullo, pommi ja turbo. Oi ei. Mä aavistan pahaa. Paitsi silti selvis. Joo, mä ehdin mennä tuon turboon. Tää kestää silti aika kauan. Näemme. Niin. Ja viimeinen lapsi. Budeli sinne ja hämä heittää se ylös. Ui, ui, ui! Ui, nitro. Täällä on kaikenlaista paskaa. Hei, mihkä mä jouduin? Jaa, okei, okay, selvä. Niin. Ui. Ui, ui, ui. Mä jätän mun oma puteli. En tiedä, mitä tapahtui, mutta ui vitsi, kun meinasin mennä ohi. Noin. No niin, näistä on taas paljon hyötyä. Kyllä. Mä vaan driftaan täällä. Tuttuun tyyliin. Niin, mutta ilman turbopustia, että mä muuten vaan driftaan tälle. No. Sä oot pian maalis. Aika kohta. No, no, tosta hyppyri. Hyppyri, pyppyri. Jälleen kerran tuli turpa. Ah, minäpä voisin vähän levätä tässä. Joo, ihan kaikessa rauhassa.
Ja moi. Ei ihan maaliviivalle. Selkein. Väh, väh, väh. Olin no. paras trolli. Ja nyt olin hedelmäsika. Joo. Täällä taas kello jokki. Kello jokki. Kello jello. Push start to reach. No niin. Cortex Castle seisovat. Nitro Cup seisovat. No niin, ja viimeinen kenttä. Tää Tiny Arena. Oi paska. Nimensä mukaisesti on pelin pisin kenttä. Ja ei oo oikoteita, mutta ei se haittaa. Hyvä. Täällä on hyvä hyppiä driftailla. Obla. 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 Mä teen myöhään. Ja mä varun mutaa. Pääsimmepäs mudasta. Olet rakentanut hyvän auton. Nyt mä saat mujaat muta-ajomitalli. Tee masa mainio. Obla. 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 TNT. Dynamenttia. Menin tuon läpi. Op. Noni. No perkele. Kerpeli. Ui ui ui. Apua! Ei! Onks tää hyvänä? Paljon hyötyä tässä kentästä. No, on täällä pari semmoista suoraa. Se on edes yrittänyt, vaan piti seinä. Ui. Obla. Ui ui ui. No se tässä on niin paljon mutkia, niin ei noin ei noi pääse. Kuoppi. Niin. Niin. Noni, eikä ei se osunut. Aika kauan. Loikka ja Gazelli ja hopla. Genguru ja mikä muu eläin hyppii. Heinäsirkka, tammenterho, ei se ole eläin. Voisi olla. No niin, voisi olla tammenterho. Muistaaksä, kun olikohan se kakkosella, oli joskus se semmoinen lasten kisailuohjelma, jossa oli joku helvetin sukkanukki nimeltä Terho. Muistan. Terhonaatte. Joo, en muista mikä sen ohjelman nimi oli. Siinä oli Terho, joka vei kaikki sun karkit, jos hävisi Terhon aattorissa. Ilkeä Terho. Kyllä, Terho saatana. Se oli melkein yhtä pelottava kuin Mors. Melkein. Obla. Ui! Paska, mä oon täällä mudassa. Help! No. En mä kyllä saa sua siltikään kiinni. No ei ollut kaukana. Ui! Mene voi vittu! Ja nitro. Ei huomannut, kun oli niin toi turbobusti oli niin vihreä. Voi paska. Et ammu sitä! Ammunpas! No hyvä kun ammu. Jees! Ihan jäätäviä mutkia näin. Kyllä. Gubbi. Huh? Huhuhu, viikre sun hissu huppu! Huhuhu! Gosh! Wow! Se tulee! Hirvi hökkää kimppuumme muumimamma! Yes! Kestääks tää uka sitten kauemmin 10 hompulla? Juu. No tosta on kuitenkin hirveesti hyötyä. Kyllä. Voisin heittää sen kentän toiselle puolelle sun eteen. Silloin siinä oli se ehkä niin. No TNT ei pysty heittämään etiin. Tosin se on ihan hyväkin, koska tuli suoraan omaan niskaan. Jaha. Niin mutkainen kenttä, että TNT on vaikea sieltä pois päältä. Joo. Obla, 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 obla. No sitten minä niin. Se on ihan mahdottoman pitkä. No ei, no niin, kartan mutta perusteella, en niin hirveen pitkälle. No. Kerro salaisuutesi, miten olet noin nopea. Mä oon treenannut tätä aivan saatanasti, niin mä harjoitin tän turbobustin aivan täysin. Joo. Kaikki muutkin tämän kentän, tai pelin salaisuudet itse asiassa. Sitten on varmaan puoli vuotta aika, kun mä oon viimeksi tätä pelannut ja silloinkin sun kanssa. Joo. Ei kerkeä. Come at me, bro! Come at me, bro! Teräs mut maali. Jep.
Kato, näin sentään mä oon. Suomalaistettu oli. Most charged up. Ja nopein ajuri. Jee. Yeah. Oh jee. Yeah. Doti, tämmönen löytyy. Tämmönen löytyy. Mikko ja laitoi niin turpaan meikäläisen. Me katsomme vielä pinstilmen voiton tässä. Ei se ollut kuin 4-0. Tämä oli kyllä hyvin tasainen matsi. Veritasainen. Melkein voitin siinä ensimmäisessä kentässä. Joo, se oli oikeasti. Onko toi aina vihreä toi? Se on näille kaikille muille, paitsi Crashille, Kokolle, Anginille, Cortexille, Puralle ja Polarille. Kaikille muille se on. Ai. Jostain syystä. Vei Crashille. Varmaan vähän vihan. Tärisee. Kyllä. Pärinäys. Tulee varmaan kuittaamme. Kyllä, minä olin Miguello. Ja meikäläinen Justus. Näemme joskus taas vaihteeksi. Yes, adios.